Tervetuloa ajankohtaista Lähi-idästä ohjelmaan. No, nimeni on Martti Ojaras ja vieraani tänään asiantuntijana Pekka Sartola. Tervetuloa. Kiitoksia, on ilo olla täällä jälleen. Joo, kun olen seurannut, mitä sä oot kuvaruudussa ollut ja mitä sä oot lähettänyt ainakin minulle ja monella muullekin, on tämä Actual News, joka on ihan tuore, joka sisältää todella monia merkittäviä asioita, mitä Lähi-idässä tapahtuu. Olen sen itsekin läpi käynyt ja sieltä on saanut paljon. Me käymme tänään muutamia asioita, jotka myöskin sisältyy tähän. Ja yksi niistä hyvin keskeisistä on kahden valtion malli ja millä tavalla Suomen eduskunta ja hallitus ja avainpoliitikot ovat tätä asiaa käsitelleet. Ja siinä on tullut uusia ilmaisuakin, että olla ikään kuin jollakin oikealla puolella eikä väärällä puolella, mutta sen kummemmin ei konkretisoida, mikä se oikea puoli on. Mitä sulla on tästä tullut mieleen? Joo, tämä jännittävä uusi slogan, seistä historian oikealla puolella. Täytyy muistaa, että kahden valtion malli sellaisena on Suomen ulkopoliittinen tavoite, mutta se edellyttää molempien osapuolien yhteistä sopimusta ja sitoumusta. Ei siis yksipuolisesti Palestiina eikä yksipuolisesti Israel, vaan molempia täytyy tunnustaa toinen toisensa olemassaolo ja siltä pohjalta lähdetään keskustelemaan kahden valtion mallista. Nyt Suomi on lähtenyt ajopuuteoriaan, jonka nimenä voisi olla, että historian oikealla puolella seisominen. Ja mä hämmästelen suuresti sitä, että mihin historiaan ja kenen oikealla puolella ja vastaavasti kenen toisen väärällä puolella sitten tulisi olla tai vastakkain olla. Tämä on jotenkin, taitaa olla meidän ulkopoliittisen korkeimman johdomme lanseeraama slogan, ja sen ovat nyt sitten vasemmistopoliitikot ainakin napanneet koukkuunsa ja huutavat kurkkusuorana, että se on Suomen tehtävä. Siis lähinnä liittyy Palestiinan tunnustamiseen. Sikäli erikoinen asia, että Suomen ulkopoliittinen linja on tähän asti ollut se, jonka mainitsin. Mutta nyt halutaan tunnustaa Palestiina pelkästään niiden syiden perusteella, mitä on tapahtunut Hamasin tekemän hyökkäyksen jälkeen ja Israelin sen johdosta tekemiin kostoiskuihin tai rankaisutoimenpiteisiin ja näiden panttivankien vapauttamiseen liittyvistä kysymyksistä. Eikö tämä ole niin iso asia, että pitäisi ensin selvittää ainakin meille katsojille tai kansalaisille se, että minkälaista valtiosta puhutaan, mistä se on syntynyt, kuka sitä johtaa, kenen kanssa neuvotellaan ja millä tavalla se liittyy tähän ajankohtaisen valtavaan ikävään sotaan, mikä on 7.10. alkanut, ihan raakalaismainen juttu. Ja kenen kanssa siellä ja mille pohjalle tällainen valtio yleensä voitaisiin rakentaa? Sä oot ihan täsmälleen oikeassa. Juuri tästä on kysymys tässä Montevideon määritelmässä, joka määrittelee, millä perusteella YK:n turvallisuusneuvosto voi suositella yleiskokoukselle valtion muodostamisen tunnustamista. Tai muodostamista ja siis sen tunnustamista. Nythän etsitään tavallaan oikotietä tunnustamaan Palestiina, jolla ei ole minkäänlaisia historiallisia oikeuksia tulla tunnustetuksi. Ja vaikka Suomi nyt lähtisi tunnustamaan Palestiinaa, niin ei se tarkoita, että siitä syntyisi Palestiinan valtio. Eikä myöskään, jos Suomi jättää tunnustamatta, niin Palestiinan valtio voi silti syntyä. Suomella ei ole siis tässä minkään näköistä muuta tekemistä kuin nähtävästi pyrkiä saamaan näyttämään poliittisesti, kansainvälispoliittisesti olevansa jonkun asian ehdoton kannattaja. Tässä tapauksessa hylätään siis Israelin oikeudet olla olemassa, koska tämä Palestiinan tunnustaminen ja sen muodostuminen valtioksi merkitsisi heidän oman kansallisen sopimuksensa mukaan juutalaisvaltion etnistä hävittämistä. Joo. Ja tunnustetaanko nyt sitten Hamas tai tunnustetaanko PLO? Tämähän on täysin irrallaan todellisuudesta olevia asioita. Se, että mitä Gazassa tapahtuu tällä hetkellä ja on tapahtunut, ne eivät voi olla mikään tällainen historiallinen argumentointi, lähteä muuttamaan koko ton alueen dynamiikkaa ja aikaisemmin tehtyjä sopimuksia. Nyt esimerkiksi Oslo 2, joka nyt on kaikkein tuorein historiallinen tapahtuma, siis vuonna 1995. Toki sen jälkeen 10 vuotta myöhemmin Israel luovutti Gazan
PLOlle, siis ei Hamasille, vaan PLOlle, joka puolestaan järjestetty vaalit, hävisi ne, Hamas voitti vaalit, kaappasi Gazan haltuunsa. Siis Israelilla ei ole mitään sopimusperustetta Hamasin kanssa edes luovuttaa heille itsehallinnoisesti tuota aluetta. Eli terroristit saivat määräysvallan sillä alueella. Täsmälleen juuri näin. He kaappasivat sen toiselta terroristiryhmältä, PLOlta tai Fatahilta. Ja näiden kummankin, sekä Hamasin että PLOn peruskirjoissa määritellään tavoitteelliseksi juutalaisvaltion poistaminen alueelta. Siis miten me voimme lähteä tällaista tunnustamaan ja toteamaan, että nämä peruskirjat ovat vain jotakin retoriikkaa, jolla ei ole mitään tavoitetta eikä todellista tavoitteellista ajatusta, vaan se on kaikkea pelkkää tyhjää puhetta. Näiden ihmisten mielissä juutalaisvaltio on hävitettävä alueelta, koska se on heidän uskontomallinsa ehdoton edellytys. 2005 heille annettiin itsenäinen tämä alue ja vastineena piti tulla rauha. No nyt siitä on konkreettinen osoitus, siitä tuli vain raketteja, ohjuksia pienen ajan jälkeen. Ja mitään muuta tällaista nähtävää ikään kuin sivistymistä olisi tapahtunut siellä piirissä, että voisi luottaa, että he toimivat tällä kertaa paremmin. Tämä on aivan totta, mutta tämä näyttää olevan sellainen Palestiinan sumuverho, sellainen lippu, joka vedetään nyt kansakuntien silmille, jossa kaikki ovat ymmärtävinään, että potentiaalinen rauhan tavoitteleminen edellyttää Palestiinan itsehallinnon tunnustamista valtioksi. Jos ajatellaan tuota aluetta Israelin, se on Judea ja Samaria vanhoilla sydänmailla, niin jos tälle muodostetaan valtio, jolla olisi valtiolliset oikeudet, toisen Iran saisi tuottaa sinne kaiken aseistuksensa, mitä haluaa, samoin kaikki muutkin ryhmittymät, niin on täysin mahdollista kuvitella, että sitä syntyisi muuta kuin valtava sisällissota, verilöyly, joka on niin kuin heidän tavoitteensa, siis juutalaisvaltion poistamiseksi. Ja en mä niin kuin näe tätä minkäännäköisenä realistisena mahdollisuutena edes, että sinne voitaisiin länsirannan, niin sanottu länsirannan alueelle muodostaa itsenäistä valtiota. Mutta varmasti uskon Suomen valtionjohto ja useimmat kansanedustajat, kyllä ne on selvillä näistä faktoista, mitä mekin ollaan puhuttu. Mutta silti ne toimii toisella tavalla. Ja sitten kun vielä media myötäilee juuri sitä informaatiota, niin eihän me päästä tästä suosta liikkeelle mitenkään. Ei, se on täysin käsittämätöntä, miksi nämä tosiasiat, joita nämä ihmiset itse pitävät esillä, eivät PLO, siis Palestiinan itsehallinto tai Hamas, eivät ole milloinkaan kaihtaneet käyttämästä sanoja, että juutalaisvaltio on hävitettävä. Joo. Niin miksi ihmeessä meidän tulee edelleenkin kannustaa sitten sitä? Joo. Se tuntuu niin kuin olisi jonkunnäköinen tällainen itsepetos, sumuverho esitetty ja ajatellaan, että nyt kun me kaikki kannustamme tätä, niin nyt syntyy sitten rauha Lähi-Itään. Aivan. No nyt oli paljon odotuksia nyt, kun Trump on selvitellyt Netanyahun kanssa ja yhdessä näitä asioita, niin tässä on nyt kuitenkin jo muutamia kuukausia neuvotellut tosissaan. Onko mikään oikeastaan vielä mennyt eteenpäin? No käytännössä ei. Jos ajatellaan hänen Trumpin visiota helmikuussa, että Gazasta tehdään Riviera ja niin edelleen, sehän on tietysti utopistinen ajatus ja epärealistinen. Ei häneltä 2 miljoonaa ihmistä sieltä mihinkään voida siirtää. Indonesia on ottanut vastaan muutamia satoja pakolaisia. Jordania ja Egypti ovat kieltäytyneet kunniasta, samoin Libya. Niin mihin nämä ihmiset sitten mukaan sijoitettaisiin? Ei se ole realistinen vaihtoehto, mutta jotakin siellä täytyy tehdä, jotta saadaan ensinnäkin Hamas kukistettua, jotta voidaan lähteä kehittämään jotakin näiden ihmisten elinolojen parantamiseksi. On päivänselvä asia, mutta tämä nykyinen malli, jossa ensin tunnustetaan terroristivaltiolle valtiolliset oikeudet ja lähdetään etsimään sitä, joka puolestaan kannustaa heitä toimimaan yhä aktiivisemmin tämän saman päämäärän, siis juutalaisvaltion hävittämisen eteen, niin eihän tässä ole niin järjen hiventäkään. Miksi ei vaadita luovutettavaksi panttivankeja ja Hamasia laskemaan aseensa, jolloin seuraavana päivänä kaikki olisi ohi.
Tähän ei olla kiinnostuneita. Ollaan vaan valmiita tunnustamaan heille jotakin, mikä ei heille missään nimessä kuulu. Mutta eikö myöskin tässä täytyisi läntisen maailman ja laajemminkin niin kuin, pitää ennakkoehtona sitä, että näiden täytyy tunnustaa Israelin valtio. Ne ei ole sitä tunnustanut vielä, ei Hamas eikä ketkään, niin nyt niille annettaisiin, jotka on rosvonnut, niille annettaisiin valtiostatus ja näille ei julkista statusta annettaisiin. Se on se ongelma tässä on se juuri, mistä viimeksi taisimme mainita, että yksikään, niin kuin Egyptin entinen presidentti Hosni Mubarak sanoi, että yksikään islamilainen valtiojohtaja ei voi koskaan tunnustaa juutalaisvaltion oikeutta olla olemassa Lähi-idässä, sillä se on meidän uskontomme vastaista. Joo. Ja tämän kaikki Lähi-idän johtajat allekirjoittaa, he voivat tehdä, islam antaa myöden, tehdä väliaikaisia tällaisia sopimuksia niin sanotun vihollisensa kanssa, mutta kun he ovat riittävän vahvoja, heidän tulee murtaa nämä sopimukset, rikkoa ne ja vallata se alue takaisin, siis hyljätä tuo sopimus. Tämä on se ohjelma, jota islam tavoittelee, islamiset valtiot tavoittelee. No nyt jos katsotaan, mennään tähän mediaan ja totuuteen, mitä kerrotaan, mitä Israel tekee täällä sota-alueella ja mitä päinvastoin, minkälaista viestintää annetaan, niin se on yksi merkittävä ase ja keino valheen kaikella voimalla ikään kuin tuoda valhetta Israelia vastaan. Ja jostain syystä media sitten välittää, se uskotaan. Joo, tämä näyttää olevan se yleisesti hyväksytty asia, että mitä Hamasin terveysministeriö, tai siis Gazan terveysministeriö, joka on siis Hamasin täysin johtama, kun se ilmoittaa jotakin tapahtuneeksi kuolonuhrien määrää, se hyväksytään se ilman mitään kritiikkiä. Ei edes vaivauduta kyselemään paikallisilta toimijoilta, onko näin. Nyt tämä viimeisin juuri, missä väitettiin Israelin surmanneen näitä avustustyöntekijöitä ja avustuksen hakijoita, niin paikalliset yhdysvaltalaiset järjestöt, jotka jakelevat ruokaa, ilmoittavat, että ei se pidä paikkaansa, ei siellä ole mitään sellaista tapahtunut milloinkaan. Mutta edelleen se vaan kummittelee otsikkoina, koska Hamas on sen ilmoittanut. Ja aivan kuin se oli se absoluuttinen totuus, mitä Hamas ilmoittaa. Tästä syystä myös nämä kuolonuhrien, nämä 10 000, niin ne ovat suuresti liioiteltuja. Joo, se on juuri kun totuus unohdetaan, niin sitten kaikki on mahdollista ja tuhoa tulee. Ja ikävää on juuri tässä, kun puhutaan tästä kahden valtion mallista, niin nämä asiat pitäisi mun mielestä niin kuin kunnolla objektiivisesti selvittää, koska sitä tutkimustietoahan on. Israelhan nimenomaan, siellä on erittäin tarkat säännöt, millä tavalla sodassa niin kuin toimitaan. Se tekee kaiken, niin kuin säkin olet kertonut siitä, miten he etukäteen jo informoi, että ihmiset voivat mennä turvaan. Mitä sä tästä haluaisit sanoa? Joo, tämä on tosiasia. He ovat toimineet tällä tavoin ja tämän on vahvistanut myös useat kansainväliset sotilaslaitokset ja analyytikot. He tekevät kaikkensa siviilien suojelemiseksi, ei suinkaan heidän tuhoamisekseen, niin kuin Hamas pyrkii väittämään. Hamas puolestaan sijoittuu siviiliväestön sekaan, käyttäen heitä ihmiskilpinä. Mutta se ei näytä olevan minkäänlainen tällainen sanoisinko puolustus tälle meidän mediallemme, vaan ne hyväksyvät sen tavallaan automaattisesti jonkinlaisena oikeutettuna puolustustoimenpiteenä. Joo. Ja kaikki Hamasin terroristit, jotka Israel on surmannut, niin ne lasketaan siviilikuolonuhriksi. Samoin kaikki, jotka on näiden 1,5 vuoden aikana kuolleet luonnollisen kuoleman, sairauksiin, ikään ja moneen muuhunkin, siis niitä on tuhansittain ja tuhansittain. Nämä kaikki lasketaan nyt Israelin surmaamiksi. Aivan. Niin tässä puuttuu niin tällainen objektiivisuus ja viileä analyyttinen näköala. Hyväksytään vain se, mikä tuntuu niin parhaalta. Ja kun Israelista on nyt tehty tänne kansainvälinen syntipukki lähes mihin tahansa, niin nämä sopii hyvin liitettäväksi yhteen tähän samaan ryhmään. Miten on mennyt eteenpäin keskustelut Abraham-sopimuksesta ja toisaalta sitten vielä, tässä on aika lähellä Iran ja sitten nämä ydinase ja muut asiat. Onko tällä alueella näkyvissä
mitään valoa? Erikoista on tämä Syyrian Trumpin Lähi-idän vierailu, joka tapahtui viime kuussa, jossa sitten tehtiin tietysti lähentymisiä myöskin Saudi-Arabian kanssa Abrahamin sopimuksiin. He kieltäytyvät kohteliasti, kunnes luodaan polku Palestiinan valtiolle. Sen sijaan sitten Turkin voimakkaan painostuksen jollain tavalla he onnistuivat sitten vakuuttamaan Trumpin, että Syyrian kanssa kannattaa nyt sitten tehdä ehdottomasti valtiollinen sopimus, poistaa sieltä sanktiot ja alkaa tunnustamaan Syyriaa. Eli al-Sharan hallinto, joka on siis puhtaasti ISIS-lähtöinen terroristiorganisaatio. Ahmed al-Sharasta itsestään on $10 miljoonan palkkio luvattu. Se on Yhdysvaltain itsensä lupaama ja nyt Trump menee ja tekee tämän saman ryhmän kanssa sitten tällaisia valtiollisia sopimuksia, joka puolestaan sai sitten öljyyhtiöt, jotka lähtevät etsimään öljyä ja kaasua Syyrian rannikkoalueelta, merialueilta. He saivat tehtyä $7 miljardin sopimuksen Syyrian hallinnon kanssa, joka puolestaan vahvistaa näitä tämä Syyrian nykyhallinnon olemassaoloa, mutta minkälaista tällaista valtiollista toimivuutta ei tuo ryhmä vielä omaa. Se nähtävästi on Turkin, Saudi-Arabian ja nyt Trumpin yhteisvoimin ylläpitämä konsepti, kunnes siellä järjestetään oikeat vaalit ja en ole yhtään varma, että tällä hetkellä vaaleissa edes Sharan ryhmä voittaisikaan yhtään mitään. Et jostain syystä niin tämä Lähi-idän konsepti näyttää menevän yhä sekaisemmin, koska Shara on ilmoittanut, että hän saattaa harkita Abrahamin sopimuksiin liittymistä, siis Israelin valtiollista tunnustamista. Ja samaan liittyy sitten Libanonin hallinto, joka ilmoitti, että he tulevat sitten myöskin kuristamaan Hizbollahin otetta alueelta, joka molemmat asiat ovat esimerkiksi Iranille täyttä myrkkyä. Miten näistä sitten todella tapahtuu, koska kummallakaan näillä valtioilla ei ole todellista halua rauhaan juutalaisvaltion kanssa, vaan heidän tavoitteensa on tämä islamistinen hallintoalue koko tuolle Levantin alueelle. Olisiko se vähän tuollaista, vähän niin kuin taikurimaista sellaista utopiaa kylvetään, että nyt tässä tulee uudenlaisia rauhanliittoja ja mennään ikään kuin annetaan se kuva, että kyllä Israelinkin valtio sitten tunnustetaan ja kaikkia tämmöisiä, jotta ne tietää, että näin ei koskaan tehdä. Että tässä nyt niin sanotusti viedään kuin pässiä narusta. No vähän niin kuin keisarin uudet vaatteet. Kyllähän tässä sama näköala on, että tehdään tämmöistä sumuverhoa. Niin kuin Trumpin jollain tavalla, häntä on viety nyt tässä näissä asioissa eteenpäin jonkun ulkopuolisen tahon voimasta. En oikein jaksa ymmärtää, että maailman suurimman ja mahtavimman valtion johtaja toimii tällä tavoin. Nyt hän pitää ilmeisesti koko maapalloa tällaisen suurena hiekkalaatikkona ja hänellä on suuri hiekkalinna sitten koko alueella. Ja kuitenkin hän on menettänyt valtaosan luottamuksestaan. Ei hänen oikein tahdota uskoa enää, kuten kaupallinen media, pörssianalyytikot toteavat, että Trumpin uhkailuihin ei kannata enää suhtautua kovin vakavasti, koska hän peruu ne kuitenkin. Ja ilmeisesti tuo Kiinan tilanne, Kiina-Taiwan akseli tulee olemaan hänen seuraava koetinkivensä. Mutta Saudi-Arabian tai sinne tämä Abrahamin sopimuksiin liittyminen, niin se saattaa olla myös sellainen laukaiseva tekijä, sillä saudit vaativat turvakseen Yhdysvaltojen sateenvarjoa ja ydinohjelmaa, joka todennäköisemmin sitten tavoittelee, on oma tuotteinen ydinase jossain siellä loppupäässä. Ja tässä Iraniin liittyvät asetelmat ovat nyt sitten vaikuttamassa, koska Iran on jäänyt tavallaan kiinni tässä ydinohjelmansa suorasta valehtelusta. Ja nyt hyvin yleisesti pelätään, että heillä on jo omatuotteinen ydinase valmisteilla. Joo. Tämä on niin monimutkainen vyyhti, että ja kuitenkin tiedetään, että on jotkut asiat, jotka näyttää olevan pysyviä. Israel-viha ja koko tämä asetelma, mistä me ollaan jo 10 vuotta puhuttu, niin se asetelma on siellä niin vahvana, että kaikki muu on sitten tehty sellaista vähän niin kuin kosmetiikkaa.
Joo, on hyvä muistaa se tosiasia, että lopultakin tässä on kysymys uskontojen sodasta. Olen sitä 50 vuotta toitottanut, kirjoittanut, puhunut näistä asioista ja yhä vankemmin olen tätä samaa mieltä. Kaikki ne sanotaan islamista kristityksi kääntyneet julistajat sanovat samaa. Ei tässä ole kysymys Israelista maapalana eikä Israelista valtiona. Tässä on kysymys uskonnosta ja uskontojen vaatimukset edellyttävät juutalaisvaltion häviämistä tuolta alueelta. Tämäkin on meidän ohjelmissa jo vuosikausia esille otettu asia. Se on ihan uusi asia, joka nyt on Israelin taholta tullut, että näitä siirtokuntia rakennettaisiin Juudea ja Samariaan nyt sitten, oliko yli 20, niin minkälainen juttu tämä on? No se on tavallaan vastaveto siihen, että pyritään tunnustamaan Palestiinan oikeudet tuolle alueelle ja kuitenkin kaikki on hyvin tietoisia siitä, että siellä on satoja siirtokuntia, siellä asuu 900 000, 800 000 ihmistä, eivät sieltä mihinkään lähde. Ja Israel on ilmoittanut, että jos te lähdette tunnustamaan Palestiinaa, me anneksoimme, eli liitämme Juudean ja Samarian valtiomme, eli sen C-alueen, joka Oslo kakkossopimuksessa on määriteltykin Israelin oikeudeksi asuttaa ja hallita, kunnes yhdessä palestiinalaisten kanssa toisin sovitaan. Ja palestiinalaisten kanssa ei voi sopia toisin jo muutoin kuin, että he saavat kaikki alueet ja puolet Jerusalemista itselleen. Ja puolesta Jerusalemia Israel ei suostu koskaan jakamaan. Eli tässä on semmoinen oravan pyörä, jossa orava jaakaa häntäänsä eikä saa sitä koskaan kiinni. Aivan. Onko tällä hetkellä niin kuin Jemenin suhteen, minkälainen tilanne se on? Onko se vähän rauhallisempi vai jatkuuko se ihan samanlaisena? Hyvä kysymys. Mä ihmettelen sitten, että Trump kehtaa mennä tekemään sellaisen sopimuksen Huthien kanssa, että se saatte vapaasti ampua Israelin ohjuksia ja Israelin meneviä laivoja ja sieltä tulevia aluksia, kunhan ette ammu amerikkalaisia aluksia. Siis aivan järjetön. Tuntuu niin kuin hän olisi heittänyt juutalaisvaltion pussin alle tuosta aivan huolimattomasti. Olisi hän nyt voinut samalla sitten vaatia sen valtavan ylivoiman edessä, joka heillä nyt oli, joka heillä oli hallussaan, niin vaatia Hutheja lopettamaan kaikki iskut ympäri muutakin maailmaa. Ei, he antoivat tavallaan, Trump antoi niin kuin, että oikein ampukaa nyt sinne Israeliin, kunhan ette ammu meitä ja meidän laivaliikennettämme. Eihän tässä ole, niin kuin, sanoisinko, valtionjohtajalta minkäänlaista selkärankaa. Israel on jatkanut iskuja sinne, että kyllä he on kykeneviä hoitelemaan, Huthit ei ole siitä kiinni. Mutta Trump meni tekemään tällaisen liikkeen, niin se tuntuu aivan uskomattomalta. Sieltä on ammuttu ohjuksia ja raketteja, ne on poimittu lähes säännönmukaisesti kaikki ilmatilassa jo pois. Ja nyt Israelin uusi puolustusjärjestelmä, tämä Iron Beam, eli rautasäde, laserohjattu järjestelmä, se tuhoaa kyllä nämä pienemmät raketit ja ohjukset mennen tullen. Mutta että tällainen omituinen liike Trumpin taholta, niin minun on täysin mahdoton sitä ymmärtää. Joo, siis kyllä mun täytyy itsekin sanoa se, että oli odotuksia, kun hän astui virkaansa ja teki monia hyviä aloitteita ja tällaisia arvovalintoja, jotka on mun mielestä ihan raamatullisia tällaisia. Mutta jotenkin tulee vaan siihen mieleen, että hänellä on vahvat suunnitelmat ja vahvat lupaukset toimia, mutta sitten kun pitää se oikeastaan painaa sitä nappia, niin se jää painamatta. Aivan oikein, tämä Ukraina ja Putin tilanne, niin siinähän on jo puolen tusinaa kertaa ilmaissut, että Putin on joko hullu, sen hän on sanonut suoraan, ja että se on mennyt liian pitkälle, ylittänyt punaisen viivan, ja hän alkaa harkitsemaan lisäpakotteita. Hän on alkanut harkitsemaan näitä lisäpakotteita jo monta viikkoa, eikä hän ole edennyt yhtään niiden harkitsemisien kanssa yhtään pidemmälle. Miten tämä Witkov ja nämä hänen assistenttinsa, niin millä tavalla, onko niillä missä määrin niin kuin vaikutusvaltaa nyt Trumpin päätöksessä? En tiedä, mä luulen, että Trumpilla on liian monta rautaa tulessa, että hän kykenisi oikeastaan tekemään mitään ratkaisua, koska kaikki vaikuttaa kaikkeen Lähi-idässä. Nyt hänen suurin huolenaiheensa tällä hetkellä pitäisi olla Iran, joka on jäänyt kiinni jälleen kerran housut kintuissa ydinohjelmansa kanssa.
Muistan 3-4 vuotta sitten Olli Heinonen ilmoitti, me käsittelimme sen tässä ohjelmassa. Hän sanoi, että vain muutaman viikon aikaviiveellä Iranilla on vähintään 4-5 ydinpommia. Nyt heillä on 9 tai 10 jo valmiina, siis materiaalia tehdä pommi. Siis puhtaaksi rikastettua uraania. Eikö noillakin jo voimilla voi uhkailla? Ei voi vielä, täytyy se pommi ensin valmistaa. Aivan just. Joo, ja se täytyy pystyä kuljettamaan päämääränsä. Sitä ennen täytyy tehdä koelaukaisu, jossa todistettavasti olemme ydinasevaltio, ja sitä ei Iran uskalla tehdä. Mutta kaikki niin kuin nämä Iranin ydinohjelmat, ne ovat osoittautuneet heidän puoleltaan valheiksi. Joo. He ovat tehneet salassa paljon enemmän kuin mitä IAEA on saanut tietää. Ja nyt itse asiassa IAEA:n johtaja Rafael Grossi ilmoitti, että Iranilla on puhtaaksi rikastettua pommimateriaalia 9 pommiin. Tarkoittaa, että yleensä tällainen arviointi tehdään Hiroshima-Nagasaki-pommiin, eli noin 20 kilotonnin pommeihin verrattuna. Niin se on osoitus siitä, että Netanyahu oli täysin oikeassa, kun hän 2018 paljasti sen, ja Trump oli silloin aivan oikeassa, kun hän sanoutui irti tuosta sopimuksesta. Aivan. Siis JCPOA 1. Tuossa meillä on enää noin minuutti aikaa ja me menemme tämän jälkeen niin kuin kesätauolle, että seuraava ohjelma taitaa olla elokuussa. Mitä haluaisit vielä tässä ajan minuutin sanoa meidän katsojille, kun nähdään, että kiehumispisteitä on vähän siellä sun täällä, mutta nyt Lähi-idässäkin näyttää olevan aika paljon. Joo, kyllä meidän täytyy ottaa se vakavasti, mikä Raamattu meille ilmoittaa. Mutta ei kannata lähteä vetämään turhan pitkälle meneviä johtopäätöksiä Jeesuksen tulemuksesta, sodista tai mistään muualtakaan. Näemme selvästi kuitenkin, että esimerkiksi Danielin profeetiat alkavat täyttyä. Siellä temppelivuorolle puuhataan uhrialttaria, puuhataan näitä vanhatestamentillisia uhritoimituksia. Niitä on jo puhattu koko kevään aikana. Nyt ne jälleen ottivat askeleen eteenpäin. Mutta kuitenkin ennen kuin nämä alkavat toteutua, niin täytyy muistaa, että meidän kristittyjen tärkein tehtävä on levittää evankeliumia. Amen. Ja se on se, mihin meidän tulee fokuksemme asettaa. Joo. Että evankeliumi on saarnuttava kaikkien maailman ja vasta sitten tulee loppu. Ja tämä tehtävä on meiltä vielä huomattavassa määrin kesken. Joo. Että se on meidän ponnistuksemme tästä eteenpäin. Joo, eli Jeesus Kristus on Herra. Amen. Voimallinen. Kiitos Pekka tästä ja elokuussa me jatkamme. Kiitos myös katsojia. Toivotamme tämän ohjelman kautta myös hyvää kesää. Hyvä katsoja, mikäli tämä ohjelma on puhutellut sinua, voit olla tukemassa tämän ohjelmasarjan tuottamista soittamalla numeroon 0600 02030. Voit myös lahjoittaa ruudussa näkyvälle pankkitilille käyttäen viitenumeroa 8390. On hyvä muistaa, että Jumala siunaa heitä, jotka siunaavat Israelia tälläkin tavoin.